NiGeL ja PeGe Hesessä. NiGeL on tilannut dippiä ja iskee sitä paraikaa ihmeelliseen kippoonsa. NiGeLillä on grillimaustetta, ketsuppia ja fantaa. Ja kova meno. Vasta kevää. XD. Meno. NiGeL. NiGeLillä on etsivä katse, mistä hän saisi paperia käsinsä. HD. Nyt tää tukka hyvinkin tuli just suittu. HD. Se on niinku Coca-Cola. Freestyle intro. Tää on tarkka. Pekki, tää on hullu tarkka. Täällä. Hei, mitä kuvasi joku huoneen 60? Oi, oi, oi. Amazing. Amazing. Did you see that? She didn't bring my meal. I don't understand, you know. I have it. Unseen. She's just... Did you... Oh my god. I have solution. NiGeL. Now she comes. Mä kuvaan näitä pippurijyviä. Tässä on muuten joku semmonen 3 sekunnin. Ei ku 3 sentin tämmönen niinku tarkennus. Tuo on hullu tarkka. Mut mua vaan ärsyttää ku tota... Laittaa hetkeks.